Moi. Perjantai ja jälleen taas videologaillaan. Tänään on tarkoitus puhua vähän mobiilikuvauksesta. Mobiilikuvaus on oikeastaan neljäs vallankumous valokuvauksen alalla, mikä valokuvauksen keksimisen jälkeen on tullut. Ensimmäinen oli se, missä Kodak sanoi, että painakaa nappia, me teemme loput. Seuraava oli kinofilmikameran keksiminen. Kolmas oli sitten digitaalikuvaus. Ja nyt neljäs on tämä mobiilikuvaus. Ja mobiilikuvaus vallankumous sen takia, että se olisi lopullinen läpimurto sille, että kaikki rupesi valokuvaamaan. Ja osittain suurin syynä siinä oikeastaan samaan aikaan tai vähän sen jälkeen syntynyt sosiaalinen media, jossa niitä kuvia voidaan jakaa. Me en ole tarkoittanut mennä sen pitkälle mobiilikuvauksen filosofian sen enempää. Mä esittelen muutaman appsin, jota mä käytän kuvaamisessa ja yhden kuvan käsittelyohjelman, mitä mä käytän mobiilikuvaamisen yhteydessä. Silloin kun mä kuvia jaan esimerkiksi Twitteriin tai Instagramiin. Mut mennäänpä kurkkaamaan, miltä ne näyttää. No niin, tässä mulla on 645 Pro Mark 3 versio ja niin kuin näkyy, niin näyttää aika monipuoliselta kameralta ja hyvinkin paljon on nappuloita ja vastaavia tässä kamerassa. Täältä voidaan valita valkotasapaino, eli jos mä käytän tuota kameraa tuolta, niin näet voidaan lukita valkotasapaino siihen, mihin se tulee. Sitten voidaan tarkennus lukita, me voidaan valotus lukita. Täältä me voidaan valita erilaisia kuvakokoja. Mä oon käyttänyt tuota 6-6 aika paljon. Tästä pystyy valitsemaan valotusmoodin. Ja tää mikä on hyvä tässä, on ehdottomasti se, että tämän kautta mä pystyn säätämään valotusta. Eli kun tästä painaa, niin huomaa, että koko kirkastuu. Ja myöskin tulee tämä valotuksen säätö. Eli me nähdään, mistä se menee yli. Ja sitten kun me pienennetään, niin kun rupeaa muu tulee tummempaa, niin me nähdään täältä näin, että vilkkuu täältä rupeaa menee ali. Ja sitten me voidaan tästä säätää kohdalleen se. Erittäin hyviä ominaisuuksia. Tietysti kuvatessa hiukan haastava käyttää. Täällä on itse laukaisia salamat. Sitten on pistemittaus. Tai keskustapainotteinen. Iso arvo pystyy myöskin käsin säätämään, eli kun tämän kiekon asettaa tuohon, niin pystyy iso arvoa säätämään käsin. Ja niin kuin menusta näkee, niin sieltä löytyy hyvinkin paljon erilaisia. Me voidaan täältä valita erilaisia asioita, mitä tuossa meidän etsimessä näkyy. Tuolta päästään takaisin. Sitten me voidaan valita erilaisia sulkimeen liittyviä asioita. Sitten me voidaan täältä valita erilaiset valotukseen ja tarkennukseen liittyviä toimintoja. Ja sitten löytyy vielä erilaisia säätöjä, miltä tämä näyttää, ja sitten myöskin, että copyrightit ja vastaavat voidaan tänne laittaa. Täällä on myöskin kuvan vakaaja. Ja se, mikä on myöskin jännää, niin tämä myöskin ottaa niin sanottua raakakuvia. Ne ei ole ihan sama kuin oikeiden kameran raakakuvat, mutta hyvin lähellä, eli huomattavasti enemmän informaatiota löytyy. Äärimmäisen monipuolinen ja hyvä ohjelma. Ja mennään katsoa sitten sitä toista. Eli tuolta, ja tuossa näkyykin nuo mun kaikki erilaiset kamerat. Mennään tuo kamera plussa kattoo seuraavaksi. No niin, ja tässä kamera plussa. Ja tässä myöskin hyvin monipuoliset toiminnot. Saadaan tuolta erilaisia asetuksia säädettyä. Ja se, mitä mä en tuossa äskeisessä näyttänyt, mikä myöskin on äärimmäisen olennainen, on näissä on se, että me saadaan tonne painettua se valotuskohta. Mutta se, mikä näissä on niin kuin näppärää, on se, että me saadaan, niin kuin näette, niin valotusta muuttamalla. Eli voidaan sormella liikuttaa tätä tässä, mistä kohtaa se valottaa. Ja tämä on minusta todella niin kuin huikea. Ja samoin sitten tietysti tarkennuspistettä voidaan. Nämä voi olla joko sama, tai sitten me voidaan nämä laittaa erikseen. Ja erittäin hyvä toiminto säätämään täältä. Mä voin suurin aikaa säätää. Nämähän ei tietenkään ole taas yhtä hyviä kuin kameralla tehdyt. Ei sen takia, että nämä ei toimisi, vaan sen takia, että näitä on hankalampi käyttää kuvatessa. Se on huomattavasti helpompi tietysti oikealla kameralla kuvata. Mutta ei ollenkaan huono tämäkään minusta, että toimii erittäin hyvin. Ja tässä on myöskin aika monipuoliset kuvan käsittelymahdollisuudet. No sitten katsotaan se yksi kuvan käsittelyohjelma. Se löytyy tässä. Mulla on tässä kuvan käsittelyyn liittyvät. Mulla on Adoben ohjelmat ihan omassaan, niin mä ajattelin ne käydä läpi tässä jonain toisena päivänä, mutta tässä kohdassa on nyt hyvä katsoa Aviaru-ohjelma läpi. Ja tässä on kuvagalleria, ja jos me nyt heti luonnollisesti, niin otetaan tuosta kissakuva. Täältä me voidaan, esimerkiksi toi on aika yleisesti tuo valaistus, siellä on kirkkauden säätö. Siellä on yksi, mikä erittäin hyvä usein on näissä, niin on tämä kontrasti, parantaa usein kuvaa. Sitten on vaaleita sävyjä, eli highlightia voi säätää. Ja sitten voi varjoja erikseen säätää. Värikylläisyyteen liittyvät jutut. Saadaan saturaatiota lisää. Täällä voidaan koodella vähän värilämpötilaa sinisemmäksi, keltaisemmaksi. Pientä häivytystä, eli se vaalenee se kuva. Voi säätää sävyjä, niin kuin näkyy. Täältä löytyy nämä tehosteet. Ja täällä on valtava määrä. Ja se, mikä näissä on, niin tässähän on maksullisia osa näistä. Mutta se, mikä tässä on olennaista, on se, että nämä on... Eli tämä on yhteydessä Adobeen sillä lailla, että jos on Adobe Creative Cloud, niin niillä tunnuksilla nämä erilaiset lisäpalikat saa tänne. Ja mun mielestä nämä on kuriositeetteja, että suurin osa näistä on, niin kuin näkyy, niin oikeastaan aika
aika turhia. Ja jos ajatellaan, että tämä city, niin täällä oli ihan kiinnostava, kun täällä on kaupunkien mukaan. Eli jotenkin se kaupunkien värimaailma olisi nyt. Sitten katsotaan, miltä New York näyttää tuossa kissan kuvassa. Okei, tämä on heidän mielestään nyt New York. Paris on ton näköinen. Milan ton näköinen ja niin edespäin. No niin, tässä tuli tämä pikainen katsaus muutaman appsiin. No niin, tällaista tällä kertaa. Viikon päästä taas uusia juonia. Moi moi ja hyvää viikonloppua.